Jollain voi olla rankkaa, mutta lakipäähän ja alkalaispäähän tämmöiskin kytten syyt voit olla myös mehiläisen kaveri, tarkennes jalkaan. Joka päivinä tähän aikaan se on jäätelökolista ja jolkuus. Äiti, mä haluan tätä täällä on. No. Samalla Matti rekka, joka on kuljetusrekka. Salama ekana, sitten on Jasu ja sitten joku toinen vihreä musta auto. Makee kuljetusrekka. 3 kilpa-autoa ylähyllyllä. Palo-auto kohdasta siinä kansiossa. Mä taatteen nyt sen palo-autokansion. Siis palo-autotussikynäkansion, kun muuten mä en voi välittää edes mitään. Äiti, pistäisitkö Letu ulos? Miksi? Kun Lettu piereskelee tänne.